Venäläisiä sotilaita kuolee päivässä useita satoja ja Putin virittelee uutta liikekannalle panoa. Mikä on Bahmutin lihamyllyn merkitys? Saako Ukraina sittenkin kauaskantavia täsmäammuksia länneltä? Entä kuinka suuri on lennokkien rooli rintamilla? Tämä on ISTV:n Ukraina Studio. Tervetuloa mukaan suoraan lähetykseen. Asiantuntija vieraamme tänään on pääesikunnan entinen tiedustelupäällikkö Pekka Toveri. Tervehdys ja hienoa, että olet paikalla. Kiitos, mukava olla täällä. Aloitetaan heti tällä tämän hetken karmeimmasta paikasta tällä planeetalla, Bahmutin kaupungin ympäristöstä. Siellä on käyty raivokasta taistelua jo kuukausikaupalla. Taistelu alkoi erään lähteen mukaan 1. elokuuta ja on raivonut siitä lähtien verisenä nimenomaan tässä Bahmutin ympäristössä tuolla itäisessä Ukrainassa. Pekka Toveri, miksi juuri tuossa Bahmutissa? Siinä on useampikin syy, mutta tämä Bahmut niin on ehkä avain siinä, että jos Bahmutin kaupungin saa haltuunsa, niin sitä avautuu hyökkäysreitit kohti Slovianskia ja lähellä olevaa Krematorskin kaupunkia. Ja Slovianski ja Krematorsk on tämän, tässä näkyy Donetskin oblastin se alue, mikä on vielä ukrainaisten hallussa. Niin se on kyseisen alueen tärkeimmät kaupungit. Krematorskissa muun muassa on Ukrainan tämän Donetskin hallintopääkaupunki tänä päivänä. Se siirrettiin Donetskista sinne Krematorskiin sen jälkeen, kun se menetettiin venäläisille. Ja ne on tärkeitä tiluskeskuksia ja myös liikenteen solmukohtia. Eli jos Bahmutin saa haltuun, niin siellä sitten avautuu paremmat mahdollisuudet hyökätä edelleen tuonne Slovianskin suuntaan ja ottaa sitten tämä Donbassin oblasti haltuun, mikä Putinin julkaisema tavoite on ollut jo kuukausikaupalla ja siihen on pahasti epäonnistunut. Pahasti epäonnistut, koska siellä ei ole edetty. Tuo rintama on ollut muistaakseni, että olisi aika lähetty vielä pitkään. Kyllä joo. Siellä nimenomaan nämä Wagnerin joukot on siellä hyökännyt jo useamman kuukauden, kärsinyt suuria tappioita. Ja nyt sitten, kun he joutuvat vetäytymään, venäläiset joutuivat vetäytymään täältä Dnieprin poispuolelta, Hersonin alueelta. Ja yksi perustehän oli tälle hyökkäykselle, että siitä saadaan voimaa irti, jota voidaan käyttää sitten hyökkäysoperaatioihin muissa suunnissa. Eli asiaa myytiin Putinille sillä perusteella, että vetäydytään Hersonista, mutta ollaan sitten offensiivisia jossain. Niitä joukkoja on jonkin verran siirrytty tuonne Bahmutin suuntaan ja siinä yritetään nyt saada jotain tulosta aikaiseksi. Puhutaan lähes 500 venäläisestä sotavainajasta päivässä, jopa lähes 600. Äskeisen jälkeen vielä, niin onko Bahmut mielestäsi niin tärkeä, että siellä kannattaa uhrata tolkuttomasti sotilaita? No ei se näy kyllä kauheasti niin kuin sotilaallisesti järkeä ole, että siellä ukrainaiset on siellä linnoittautuneena taistellut vuosikausia, se on syvään porostetut asemat, ja joiden läpäisy on osoittautunut hyvin vaikeaksi, venäläiset ei siihen pystyy, ja nyt että sinne heitetään vain lihamyllyyn uusia kouluttamattomia reserviläisiä tai vankilasta rekrytoituja rikollisia, niin ei sen aiheuta muuta kuin isoja tappioita itselleen. Ukrainaisilla on kuitenkin mahdollisuus siirtää alueelle reservejä, meillä on mahdollisuus siirtää sinne lisää epäsuoran tulee voimaa. Ja nyt sen jälkeen, kun heinäkuusta eteenpäin, kun Ukrainassa on ollut käytössä näitä HIMARS-rakentiheittimiä ja Venäjä on menettänyt sen tykistön ylivoimaansa, niin heillä ei ole enää sellaista tykistön ylivoimaakaan, joka takaa sitten läpimurron. Että kyllä se niin sotilaallisesti siinä niin kuin jo moneen kymmenen kertoja epäonnistuneiden hyökkäysten jatkaminen samassa suunnassa, niin siinä ei ole kauheasti järkeä. Onko venäläisten kannalta tämä pohjoisempi rintama täältä Luhanskin puolella, niin onko se menettänyt mielenkiintoa tämän Bahmutin rinnalla? No sikäli, että he on siirtynyt puolustukseen täysin. Eli venäläiset on linnoittanut tänne etulinjan taakse parikymmentä kilometriä tänne Svatovan tasalle, niin puolustusasemia ja sitten tänne syvyyteen jopa Venäjän rajalle ne on linnoittanut. Eli näkee, että usko siihen, että pystytään pysäyttämään ukrainaiset on hieman kärsinyt, mutta siellä ollaan niin puolustuksessa. Yritetään vaan pysäyttää tuo Ukrainasta eteminen. Ja se kertoo, että siellä ei haluta hyökätä? Joo, siellä ei ole kykyä hyökätä. Okay. Ja ainoa suunta, missä nyt on aktiivisia, on tämä just täällä Donetskin oblastista ja Bahmutin suunta painopistesuuntaan, missä he on aktiivisia. Muualle he on täysin puolustuksellisia. Venäjän miehittämä tämän Donetskin alueen nukkehallitsija Denis Pushil väitti maanantaina, että venäläisjoukot ovat lähes sulkeneet saartorenkaan tuon Bahmutin ympärille. Ja Ukraina on tietysti myöntänyt Venäjän hyökänneen siellä rajusti, mutta Ukraina väittää torjuneensa ne joukot. Mikähän tässä on oikea tieto? No
Kyllä siellä varmaan on välillä ehkä jonkin verran saavuttanut menestystä, mutta että siellä olisi niin saartorengas sulkeutumassa, siihen mä en usko, koska venäläiset on esittänyt sitä minkäänlaista todistetta. Että tässä sodassa on ollut varsinkin Ukrainasta ollut hyvin aktiivisia, että jos on ottanut jonkun kylän tai kaupungin haltuun, niin pistää todisteen, että ukrainalaiset joukot on tässä ja tässä kylässä. Ja venäläisillä ei ole mitään tämmöistä esittää, niin se viittaa siihen, että ne on vain puheita. Ukrainan itärintamajoukkojen tiedottaja sanoi, että Bahmut on todellakin ton taisteluiden keskiössä, että vihollinen hyökkää kaikista suunnista, tekee keskimäärin 180-200 tykistöiskua päivässä. Toi ei sano maalikolle paljoakaan, mutta sinulle varmaan kertoo, onko se todella rajua tulitusta? Se on paljon. Se tietenkin vähän riippuu, mikä on tykistöisku, mutta se on varmaan joku patterin tai patteriston isku, että puhutaan jotenkin kymmeniä granaatteja perille. Puhutaan niin kuin tuhansista granaateista kuitenkin. Verrattuna siihen, mitä se oli siellä huhtikuun puolesta välistä heinäkuun alkuun siellä Severodonetskin suunnassa, jossa Venäjästä ampui 50-60,000 laukausta päivässä. Niin siihen verrattuna se on huomattavasti vähemmän, ja se osoittaa sitä, että miten Ukrainasta on pystynyt kiistämään Venäjällä sen massiivisen tykistön käytön, mutta edelleen kyllä se tietenkin tuhansia granaatteja, se on kuitenkin raskasta tulen käyttöön sekin. Paljon on puhuttu tuosta Hersonin rintamasta. Vertaa tämän Donetskin rintaman ja Hersonin rintaman taisteluiden luonnetta. No, tällä hetkellä Hersonin suunnassahan ei siellä, siis sehän nyt ei näy täällä Dnieprin alajoksulla täällä näin, niin siellähän ei taistella juuri käytännössä juuri lainkaan. Että venäläiset on vetäytynyt sinne joen eteläpuolelle ja ukrainalaiset ilmeisestikin puhdistaa niitä valtamien alueitaan. Venäläiset on jättänyt paljon ansoituksia ja miinotteita, ne on tuhonnut kaikki sillat, tiestöä, niin ukrainalaiset pistää paikkoja kuntoon ja varmasti varaa niin leputtavat joukkoa, huoltavat joukkoja ja tekevät suunnitelmia ja varoituvat siihen, että hyökkäystä jatketaan jossain vaiheessa, kun se on heille edullista. Venäläisten kalustotappiot ovat vähentyneet tämän sodan aikana, kun muistellaan sitä Kiovan hyökkäysvaihetta heti aluksi, mutta miehistötappiot ovat yhtä suuret kuin siinä katastrofin päättyneessä sodan ensimmäisessä hyökkäysvaiheessa. Miksi miehistötappiot ovat edelleen jättiläismäiset? No tässä just, että sodan luonne on muuttunut. Siinä sodan alkuvaiheessa, just kun hyökättiin Kiovan suuntaan, niin venäläiset tajuivat niissä pataljonan taisteluosastot tajuivat teitä pitkin jonoissa tarjota herkullisia maaleja ukrainalaisille, iskeä sivustoihin ja tehdä ylläköitä ja tuhota niitä pitkän kantaman panssaritorjuntajärjestelmillä, aiheuttaa massiivisia tuhoja niille venäläisille. Ja sitten kun he joutuivat sieltä vetäytymään, niin se kalusto, mistä oli polttoaine loppunut, oli pieniä vikaantumisia tai kiinniuttumisia, niin jouduttiin jättämään satoja panssarivaunuja ja kutuspanssarivaunuja sinne ukrainaisten käsiin. No nyt tämä sodan käyty on hyvin staattista. Siellä, jos edetään, niin edetään parista metriä päivässä. Ja esimerkiksi panssarivaunuja käytetään etupäässä tulituessa, että ne on siellä niin oman jalkaväen takana suojassa, ja jolloin ukrainalaisille ei tarjoudu herkullisia maaleja samaan tahtiin enää. Niitä suojataan paremmin, niitä käytetään todennäköisesti myös vähemmän, koska venäläisillä on paljon vähemmän kalustoa käytössäkin. Mm-hmm. Ja nyt sitä korvataan sitten sillä, että jalkaväkeä hyökkäytetään, sitä huonosti koulutettua jalkaväkeä hyökkäytetään sitten sinne aukinen ylitte ukrainaisten asemiin, ja tulokset on sitten, mitä ne on. Ukraina on kertonut todellakin Venäjän kaatuneiden määräksi jopa 590 miestä, pahimpana päivänä 3 tankkia, 5 panssaroitua miehistönkuljetusvaunua. Onko näissä luvuissa jotain Ukrainan lisää? No siis ukrainalaiset sodassa kaikkeina liioittelee ja vastustelee tätä tappioita. Osittain se johtuu siitä, että yksinkertaisesti arvioidaan, että käytetään tulta jonnekin ja näyttää siltä, että se osuu, ja sitten tehdään sitten positiivinen arvio, totta kai optimistinen arvio, että nyt se vaunu tuhoutuu, vaikka saattaa vaan vetäytyä suojaa. Vahingossa tulee arvioitua liikaa. Tai sitten sitä tehdään propagandatarkoituksessa ja yritetään luoda niin kuin valaa uskoa omiin kansalaisiin varsinkin, että tämä sota on voittoisa. Ja Venäjä tekee just jälkimmäistä. Se valehtelee aivan hervottomasti. Yli 40 himarsia on mukamas tuhottu, eli 2 kertaa enemmän kuin Ukrainasta on saanut. Ja silti niitä ihmarsilla joku kuitenkin edelleen ampuu. Ja Ukrainan asevoimat on tuottu pari kertaa niin kalusta. Eli siis niihin ei voi luottaa lainkaan. Ukrainaiset on paljon maltillisempia. Sanoisin, että semmoinen ehkä 30% lisä siihen, kun katsoo, mitkä on länsimaiset arviot, ja jotka osittain perustuu myös näihin avoimien tietolähteiden tiedusteluun ja siihen, mitä Ukraina väittää. Niin siellä on ehkä semmoinen 30-50% tila niissä arvioissa, joka nyt ei ole kauhean paha. Näiden reserviläisten heittäminen turhiin jalkaväkihyökkäyksiin, mainitsit äsken, ne pitää siis miehistötappiot korkeina. Mainitsit jo viime
studiossamme tämän itärintaman tilanteen muistuttavan ensimmäisen maailmansodan järjettömiä rintamahyökkäyksiä. Miten se voi olla mahdollista noin niin kuin vuosikymmeniä sen jälkeen, kun kaikesta tollaista sodan käynnistä oltiin luovuttu? No se on, kun ei muuta osata. Siis ei Venäjän sodanjohdon taidot ei ole niin kuin pari vuosikymmentä asevoimien johtoon on palkattu ja valittu ei kyvykkäimpiä välttämättä, vaan niitä lojaalimpeja, jotka ei välttämättä ole sitten niitä penaalin terveempiä kyniä kuin mitä tulee niin kuin sodankäyntiin. Ei osata mitään muuta, ja kun rupeaa olemaan välineet vähissä. Tykistöä on vähemmän käytössä, parhaat panssarivaunut on menetetty, ei ole tämmöistä täsmätulen käyttökykyä, ei osata koordinoida ja tehdä näitä asioita samaan tapaan kuin kokonaiset osaa, niin sitten tehdään sitä, mitä on helppoa, että äijät riviä ja tuosta aukeista ylittää. Kansainvälisessä mediassa on levinnyt väitteitä ja tämmöistä videomateriaalia venäläisten sotilaiden oudon passiivisesta käyttäytymisestä tämmöisessä selkeässä kuolemanvaarassa. Kiev Postin mukaan he ovat kuin zombeja, joita ammutaan kuoliaksi ja koko ajan nousee uusia tilalle ja he ovat siinä tavallaan, tulevat niin kuin tapettaviksi. Mistä tässä voi olla kyse? No siinä mä uskoisin, että hyvin pitkälle se on siitä kiinni, että miten venäläiset käyttää joukkoja. Että ensinnäkin ne, varsinkin nämä reserviläiset, jotka on rivissä, ne on huonosti koulutettuja. Käytännössä niitä ei hyvin suurta osaa koulutettu millään tavalla toimimaan. Ja se ei tarkoita pelkästään sitä, että osattaisiin toimia niin kuin sotilaana, käyttää aseita muuta vasta, että osataan pitää itsensä taistelukykyisenä. Se on niin kuin tärkeä sotilaan omaisuus, osaa itsensä pitää taistelukykyisenä. Niin näitä taitoja ei ole opetettu. Sitten varusteet on huonoja. Kyllä heillä jonkin verran on annettu talvivarustus, mutta se, että sinä heität jonkun toppatakin, niin ei se ole samaa kuin, että sinulla on kunnon kerrospukeutumiset, välineet ja vaihtosukat. Ja sitten, että sinulla on mahdollisuusvälineet, jotka mahdollistaa sen, että voit kuivata itsesi, pitää itsesi kuivana, kuivata vaatteesi, levätä kunnolla. Jos nämä puuttuu ja venäisillä ei näytä olevan esimerkiksi kenttämaitosvälineitä jakaa sinne joukolle, vaan siellä eletään maakoopissa tai jossain tilapäisvälineissä. Ja sitten niitä joukkoja pidetään siellä linjassa pitkään. Et ukrainalaiset pyrkii rotatoimaan niitä joukkoja, että esimerkiksi 3 päivää linjassa ja sitten 3 päivää lepoa ja takaisin 3 päivää linjaa, että ne pystyy lepäämään, huoltamaan, kunnostamaan. Kyllä semmoisen lyhyen aikaa sä pystyt olemaan vaikka valvomatta kylmissä, niin pärjäät vielä pari päivää, mutta sitten kun Venäjässä pitää ne joukot siellä, kunnes on kaluttu loppuun periaatteessa. Et siinä heitetään pataljoonan linjaa ja sitten kun siellä on 10% jäljellä, niin vedetään pois ja liitetään johonkin toiseen pataljoonaan. Ne ei niin kuin kierretä ja leputa sitä joukkoa samalla tavalla, jolla sitten kun sä oot ollut siellä viikkokausia, sä oot koko ajan kylmä, sulla on koko ajan kylmä, sä oot märissä vaatteessa, huonolla ruualla, huonolla huololla, niin kyllähän siinä niin kuin iskee apatia ja toimintakyky laskee ja laskee ja kyky reagoida enää, ei sulla enää energiaa edes reagoida edes kuoleman vaaraa välttämättä. Et tulee tämmöinen jonkinlainen taistelumasennus, millään ei ole mitään väliä, muistan jonkun lausahduksen Suomen sodista, tulisi luoti ja tappaisi. Sehän on esimiesten kannalta pahinta mahdollista taisteluhenkeä. Niin kuin sanoit, ei pidetä itseä taistelukuntoisia, saatetaan muutkin vaaraan. Kyllä, kyllä. Ja se vaan jotenkin tämä, niin uskontamalta kun kuulostaakin, niin venäläiset kyllä kohtelee sitä miehistöä ihan samaan tapaan kuin ne kohteli 100 vuotta sitten. Että ei ole mitään merkitystä. Että musikan tehtävänä on tehdä mitä käsketään ja juosta sinne konekiväri tulee. Uusia tulee. Että ei siellä niin kuin upseerit pidä alas sitä huolta saman tapaan kuin länsiarmeijassa tai Ukrainassa. Että ne ei ole siellä joukon mukana elämässä ja pyri välttämään tappioita. Ja just se, että jostain, kun sinne sotilasta mitään järkeä, että kulutat ne joukot loppuun ja se väristät ne loppuun niin, että ne on taistelukyvyttömiä. Ei siinä ole niin tämmöisen suomalaisen sotilaskoulutuksen saaneena, niin siinä ei ole mitään järkeä. Kyllä. Tärkein voimavara on ne sun taistelijat ja niistä pitää viimeisen asti huolta ja kuluttaa niitä niin vähän kuin vaan sunkin mahdollista, niin kuin länsiarmeijassa. Ovatko huumeet ja päihteet rintamalla historiallinen fakta Venäjän armeijassa? On kyllä, se on kyllä kaikissa armeijoissa. Siis, ajattelin jotain Vietnamin sotaa, niin kyllähän siellä Jenkeillä oli mittavia ongelmia huumeiden kanssa. Mutta ero on siinä, että länsiarmeijat on paljon kurinalaisempia, joukosta pitää huolta. Ne on niin väsyneitä ja masentuneita, että ne pitäisi niin kuin itseänsä vetää pilveen, että jaksaisi. Plus, että ne on kurinalaisia joukkoja, joita vahditaan, että ne ei rupea tekemään tämmöisiä juttuja. Taas kun Venäjän asevoimissa, niin aina siitä 18 vallankumouksesta eteenpäin, niin kyllä se
kuri on aika heikko, että niitä päihteitä pyritään, kun venäläinen juomakulttuuri muutenkin on aika rankka, niin mitä tahansa alkoholia juodaan, tai oli mittavia huumeongelmia, tässä Tsetsenian sodissa ihan samoja ongelmia, että jos ne vaan saa käsinsä huumeita tai viinaa, niin ihan taatusti ne sitä ottaa. Muistellaan 83 vuotta sitten Suomen talvisota Neuvostoliittoa vastaan alkoi tänään 30. päivä marraskuuta. Se kesti 105 päivää ja siinä sodassa kuoli valtava määrä venäläisiä. Mä katselin erilaisia lähteitä, niin se on 120 000 on ihan validi arvio. 105 päivässä. Tätä sotaa on käyty Ukrainassa, tätä hyökkäysvaihetta 270 päivää. Ja olisikohan kohta 100 000 ylitetty. Suomalaisia sankarivainajia talvisodassa 27 000, mutta talvisodan rintamalla, siitä on se 83 vuotta, niin silloin tultiin myös aukeiden yli suomalaisen kiväri tulee. Kyllä. Ja tuolla näköjään jatkuu sama. Kyllä joo, ei se osaamisen taso ei ole kauheasti noussut siellä. Tai välillä se on ollut parempi, mutta nyt sitten on taas jostain syystä ajauduttu tähän samaan. Ehkä yksi syy on se, että välisten upseeritappiot on suuret. Että ne on menettänyt varmastikin arvoinen lähes 2000 upseeria on kaatunut siellä. Että ne kaverit, jotka ehkä osasivat käydä sitä sotaa, niin ne on mennyt. Ja siellä on muun muassa kadettikoulussa kurssit on keskeytetty ja kadetit on yleensä luunanteeksi lähdetty sinne reserviläisten kanssa rintamalle, niin ei niillä nyt välttämättä sitten osaamista johtaa näitä hommia. Nyt kun tuossa on talvinen kuva, taitaa olla Raatteen tieltä, ja talvi rupeaa puskemaan päälle Ukrainassa. Me ollaan monta kertaa käyty keskustelua siitä talven merkityksestä, mutta nyt siellä on lumi maassa monessa paikassa. Mutta ei niin jäisiä olosuhteita ja 30-40 asteen pakkasia kuin tuolla esimerkiksi Raatteessa. Tietysti mielessä se voi olla pahempaakin. Sehän niin kuin pahinta on se, että ollaan sen nollan molemmilla puolilla, että välillä kastutaan ja silloin niin hypotermia iskee paljon pahemmin, varsinkin jos on tuulinen ilma ja muuta vastaavaa. Silloin niin taistelukyky voidaan menettää paljon nopeammin. Tällainen parikymmenen asteen pakkana on ihan hyvä keli. Siinä on paljon parempi taistella, jos on kunnon varusteet. Kyllä. Muistaakseni on mainittu, että Venäjän armeija otti oppia talvisodan alun huonosta menestyksestä ja sitten siellä maaliskuun puolella olivat jo pätevämpiä. Kyllä. Ukrainassa nähty samaa? Ei ole nähty vielä. Että se on ihan totta, että siinä alussa, talvisodan alussa niin venäläiset tosiaan hyökkäs massiivisena jalkaväkilauttoina, konekiväri tulee ja kärsivät ja mustissa tai ruskeissa tunikoissa niin, että ne näkyy oikein hyvin lunta vastaan, on helppoja maaleja. Ja tosiaan se sitten parani, että siinä kun ensimmäisen kuukauden taistelun jälkeen varsinkin tuli nämä mottitaistelut pohjoisessa, missä menettivät useita divisioonia, niin siellähän vetäydyttiin taaksepäin, ihan niin kuin täälläkin, tässäkin sodassa vetäydyttiin taaksepäin, sitten keskettiin voimaa ja Stalinhan tuplasi, että hän aloitti hyökkäyksen noin 1,5 miljoonaa sotilaalle, niin tuplattiin 1 miljoonaa sotilaaseen. Ja sitten tosiaan otettiin opiksi oppimaisen paljon, kun sitten summassa lähdettiin niihin läpimurtohyökkäyksiin. Ja samalla koko toisen maailmansodan aikana niin tai sanotaan, että sen talvisodan alussa yksi ongelma on se, että Stalin oli puhdistanut kaikki kyvykkäät upseerit. Siellä oli valtavat puna-armeissa valtavat puhdistukset, kaikki kyvykkäimmät kenraalit ja everstit ja muut, niin oli tapettu. Ja sitten ne uskolliset johti sitä hommaa, se ei mennyt. Ja sitten varsinkin, kun alkoi sota Saksaa vastaan, kun Saksa hyökkäsi, niin kyllähän siinä Stalin nopeasti ymmärsi, että nämä hänen valitsemansa puupäät, että sitä sotaa opi, ja sitten sieltä ruvettiin poimimaan niitä kykeneviä upseereita, jotka osasivat käydä sotaa, Zhukovit ja kumppanit, ja niitä nostettiin ylöspäin, ja oppimuskäyrä oli kova. Mutta jostain syystä niin tässä sodassa sitä ei vielä tapahtunut, että ei ole vielä löytynyt sitä rohkeutta, että ruvettaisiin poimimaan sieltä kyvykkäitä miehiä johtamaan tätä operaatiota, vaan otetaan niitä luotettavia vielä toistaiseksi. Vielä sana talvisodasta. Olet varmaan ollut lukuissa keskusteluissa, kansainvälisissäkin keskusteluissa, niin mainitsen vielä talvisodan ja tämän Ukrainan sodan yhtymäkohtia. No yksi oli se, että lähtökohta olettamukset oli niin kuin molemmissa väärät. Että Stalin oletti, että suomalaiset ei taistele. Että 3 viikkoa koko maa on vallattu, että oli varauduttu paremmin voitonparateihin kuin kovaan taisteluun, niin huolellisesti kuin koulutuksellisestikin. Putin teki ihan sama virheen. Ja molemmissa tapauksissa hyökkäyksen kohde niin sai sen valtavan talvisodan hengen aikaiseksi. Että Suomessakin oltiin käyty verinen sisällissota vasta 20 vuotta aikaisemmin, mutta siitä huolimatta ihmiset niin kuin
sai valtavan yhteishengen aikaiseksi, ja samassa oli Ukrainan suhteen, että Putin oletti, että Ukraina on jakautunut, siellä venäläismieliset ja ukrainalaiset on tappelee keskenään, ne ei saa mitään henkeä, niin päinvastoin siellä myös niin kuin venäläinenkin väestö on nyt, haluaa olla ukrainalaisia, haluaa puolustaa niitä vapauksia, mitä heillä on, ja saanut sen hengen. Ja niin kuin Napoleon aikanaan sanoi, että hengen suhde materiaali on kolme suhde yhteen, että sillä on merkitystä, että sulla on se henki päällä, ja koko kansakunta taistelee kaikin keinoin. Sitten se, missä ukrainaisilla menee paremmin, että ne saa enemmän ulkomaista tukea. Et me saatiin mittavasti tukea Ruotsista. Ei läheskään niin paljon kuin muuta tarvittu, mutta toisaalta Ruotsissa oli paljon antaa, koska ne oli tehnyt 1925 puolustuspäätöksen, missä silloiset maa- ja merivoimat puotettiin käytössä puolustuskyky romahdutettiin ihan samaan, mitä ne teki 90-luvulla. Ja heillä oli paljon antaa. Sitä vähäistä, mitä heillä oli, niin he antoi paljon. Siinä me oltiin vähän huonommilla, ettei saatu yhtä paljon kansainvälistä tukea kuin Ukraina saa. Mä sanoisin, että se sodan ratkaisee se sodankäyntikyky. Meillä rupesi tulemaan takalaita vastaan. Siinä vaiheessa, kun summasta tuli läpimurto ja Viipurilahdella ruvettiin taistelemaan, niin kaikki resurssit oli käytetty, ampumatarvikkeet oli enää muutamiksi viikoiksi. Se oli ihan pakko tehdä rauha ja suostua rauhaa, missä Suomesta silvottiin 10% 11% maa-alueesta Neuvostoliitolle. Nyt jos Ukraina saa tukea, niin se pystyy jatkamaan ja se sodankäyntikyky säilyy, niin sen ei tarvitse alistua tämmöiseen pakkorauhaan, missä siltä viedään alueet. Kyllä. Eli siinä tulee olemaan suuri ero ilmeisesti sodan kestossa sitten kuitenkin. Kyllä. Joka on nyt kohta jo tuplat. Tuplista puheen ollen mainitsit, että Stalin tuplasi joukot sitten talvisotaan. Ja nyt Putin harkitsee samaa, koska Ukrainan puolustusministeriö ja yhdysvaltalainen ajatushautomo Institute for the Study of War ovat arvioineet, että Venäjä valmistelee uutta niin sanottua peiteltyä liikekannalle panoa. Mitä tietoja tästä on tihkunut? No ensinnäkin eihän se liikekannalle pano ole lainkaan loppunut missään vaiheessa. Että se julistettiin, että se on loppunut, sehän on vale. Totta kai Venäjällä hallinto valehtelee koko ajan. Käytännössä sitä on kuitenkin jatkettu ja siellä rekrytointi ja valmistelu on koko ajan jatkettu. Ja tosiaan huhuja tulee yhä enemmän eri puolilta, että nyt uusi mittavampi aalto ennen vuoden loppua tai sitten ensi vuoden alussa, jossa taas otettaisiin satoja tuhansia riviin ja tätä on valmisteltu, kerätty henkilötietoja ja osoitetietoja ja muita vastaavia. Miksi tämmöistä pidetään sitten tämmöistä valetta ja legendaa yllä, että tavallaan liikekannallepanoa tehtiin ja se toteutui hyvin ja nyt kuitenkin joudutaan ilmeisesti saadakseen lisää miehiä rintamalle, joutuvat tekemään tai tehostamaan sitä. Kertooko se tämän liikekannallepanon epäonnistumisesta? Kyllä siinä, että ensinnäkin liikekannallepanoahan viivytettiin moneen otteeseen, että se Putin olisi halunnut tehdä sen paljon aikaisemmin, mutta siellä oli vastustusta Kremlissä ja varsinkin talouspuolella ja muuten. Ja nyt sitten, kun se osittainen liikekannallepano tehtiin, niin se herätti kuitenkin aika paljon vastustusta siellä, nämä reaktiot, että siellä niin kuin kolmessa viikossa pakeni enemmän kutsuntaikäisiä ulkomaille, kun Venäjän puolustusministeri pystyi mobilisoimaan. Kertoi jotain, että mitä se vaikutti siellä yhteiskunnassa ja tuli vastustusta, niin tämä niin kuin, nyt sitten ehkä yritetään pidemmällä niin kuin, rauhoittaa kansalaisia, että ei tässä nyt mitään, vaikka kuitenkin koko ajan siinä taustalla tätä asiaa valmistellaan ja viedään eteenpäin. Mutta ei tässä, niin kuin jälleen kerran näin länsimaisesti ajateltuna, niin ei tässä niin kauheasti järkeä ole. Että jos sä et pysty niitä 300 000 Baltiaralla, Venäjän puolustusministeri sanoi, että 318 000 olisi mobilisoitu, joka varmaan se jossain siinä kinkeripirissä on. Jos sä et niitä pysty kunnolla kouluttamaan ja varustamaan ja asettaa niille kunnollisia johtajia, niin se, että sä otat toiset 300 000, jotka on vielä huonommin varustettuja, vielä huonommin koulutettuja, niin mitä sä sillä saat? Jos oletus on, että tässä parin kuukauden aikana nyt saataisiin niin kuin jotenkin sotapotentiaalia kasvatettua, että saataisiin sotateollisuus pyörimään niin, että saadaan niille kunnon varusteet ja kunnon aseistus, niin ei saada, ei kykene. Että Venäjähän on tilannut Pohjois-Koreasta talvivarustusta näille sotilaille siis. Jälleen kerran niin kuin Putin toistaa näitä Hitlerin virheitä, että jotenkin erikoista, että venäläiset ei ymmärtänyt, että talvi tulee. Ja pitäisi olla varusteita sotilaille. Ja nyt sitten, kun talvi on jo päällä, niin nyt sitten tilataan ulkomailta varusteita, että voitaisiin, ja hyvin tietää, niin se kestää kuukausia, niin kun ne tavarat on maassa ja jaettu sinne joukoille. Että nämä kaikki valmistelut on tekemättä. Ja kovasti siellä tehdään nyt ponnisteluita, että saadaan sitten sotateollisuutta ylös, mutta,
mutta se olisi pitänyt tehdä jo niin kuin vuosia ennen tämän hyökkäyksen aloittamista. Nyt on niin kuin myöhäistä, se kestää ja sanktiot vaikeuttaa, kun ei saada komponentteja, ei saada länsimaisia työkaluja ja niin edespäin. Että se mitä saadaan, niin on sitä vanhaa 60-80-luvun romua. Vaikuttaa siis siltä, että tämmöinen tuplaaminen ei onnistuisi Putinilta. No siis kyllä ne varmasti saa niin kuin porukkaa riviin ja ne saa niin kuin sitten lampaita, jota aetaan sinne Ukrainasta tulee. Mutta ennen niin kuin semmoista merkittävää offensiivista suorituskykyä sillä kyllä välttämättä saa. Niin, koska tässä on paljon puhuttu talvella mahdollisesti tapahtuvasta hyökkäyksestä tai sitten, että odotetaan kevättä ja sitten lähdetään höykäämään, mutta ne eivät mielestäsi vaikuta joukolta, joilla tehdään läpimurtoja. Niin kuin, ei niitä kouluttajia ilmesty, kun niitä kouluttajia ei ole nytkään niille joukolle kunnon kouluttajia, niin mistä niitä ilmestyisi tässä parissa kuukaudessa, että talven aikana niitä saataisiin koulutettua ja se, että saatat niin kuin saatat reserviläisen, joka ei 20 vuoteen sanonut mitään sotilaskoulutusta. Mm. Niin sä pystyt parissa kuukaudessa kouluttamaan se, että niin yksittäin sotilaan, mutta sit sä teet hyökkäyskykyisiä rykmenttejä, prikaateja, divisioonia. Se on aika isompi homma, varsinkin kun sulla ei jakaa niille raskasta aseistusta juuri mitään. Niin, niin kuin sanottu, ainoa mitä keksitään, niin on se, että heitetään niitä äijä sinne lihamyllyyn, että heitetään tämä ukrainaisten konekiveri tulee ja katsotaan, että jossain vaiheessa ukrainaiselle riittää. Okei, hypätään sitten ihan toiseen asiaan. Otetaan kiinni yhdestä viime päivien uutisesta, joka ennakoi Ukrainan taistelukyvyn kohentumisesta. Yhdysvaltain puolustusministeriö harkitsee toimittavansa Ukrainalle pitkän kantaman täsmäammuksia, joiden avulla Ukraina pystyisi iskemään kauas Venäjän linjojen taakse. Meillä on tässä kuva tällaisesta GLSDB:stä, eli Ground Launched Small Diameter Bomb. Se on siis ruotsalaisen Saabin ja yhdysvaltalaisen Boeingin yhteistyö. Jos me katsotaan ekaksi valmistajamarkkinointivideo, niin katsotaan sitten jälkeenpäin sinun kanssa, mistä tässä on kysymys, mitä me juuri nähtiin. Laitetaan video pyörimään. No niin, siinä kävi kaikki leikiten. Se oli animaatio, se oli markkinointivideo, mutta kerro, mitä siinä tapahtui? No tämähän on semmoinen asiajärjestelmä, missä yhdistetään niin kuin kaksi olemassa olevaa elementtiä. On muistan GPU-39, tämmöinen small diameter bomb, joka on semmoinen liitopommi, ilmastolaukastava liitopommi, eli käytännössä tämä osa tästä eteenpäin, jossa on silloin siivet, jotka aukeaa ja sitten se liitää maaliin. Siinä on GPS-inertia, navigointi, jolla se hakeutuu sitten sinne määrittyyn maaliin. Ja nyt tässä näitä on tehty yli 20 000 ilmavoimien käyttöön, niistä ilmeisesti lähes 10 000 on käytettykin jo. Niin, että tämä on osoittanut tehonsa jo. Kyllä, ja nyt sitten on keksitty, että liitetään siihen sitten rakettimoottori, eli M26-rakettimoottori, joka on tämmöisen MLS-raketin heittimen rakettimoottori, jolloin se voidaan ampua maasta taivaalle, ei tarvitse sitä hävittäjäkonetta kuljettamaan sitä kohteen läheisyyteen. Ja siinä on niin mittavia etuja siinä järjestelmällä. Yksi on se, että sen kantama, se jopa sanat 150 kilometrin käytöstä tuplaisi sen kantaman, mikä ukrainaisten käytössä olevien raketteen kantama, eli kaksi kertaa isompi kantama. Sen takia, että se liitopommi, niin se, nämä raketithan tulee aika lailla ballistisella lentoradalla, joka tekee torjunnan helpommaksi, vaikka nyt Venäjä ei merkittävästi pysty niitä HIMARS-raketteja torjumaan, mutta tämä liitopommi, sillä voidaan ohjelmoida, että mitä reittiä se hyökkää. Se voi tulla vaikka takakautta sisään, jolloin se on vaikeampi torjuttavissa. Siinä on tosiaan tämä hakeutumisjärjestelmä, GPS-inertiahakeutumisjärjestelmä on sellainen, että se kestää paremmin GPS-häirintää, eli sitä on vaikeampi pysäyttää häirinnällä. Sä pystyt ampumaan 316 sektorissa, eli sä voit periaatteessa ampua tonne päin ja sitten ilmassa menee tuohon suuntaan. Totta kai kantamaan silloin paljon lyhyempi, kuin että se menee samaan suuntaan. Ja siinä taistelukärki on noin 100 kiloa, että se on ihan tehokas tuollaiseen pistemaaliin, koska se on hyvin tarkka. Se pystyt semmoisen metrin rinkulaan osumaan tuolla. Että toi äskeiset siltaosumat, ne ei ole mitään ufo-tiedettä, vaan siis näin tapahtuu. Jos sä pystyt maalittamaan metrin tarkkuudella, sä pystyt siihen ampumaan.
ampumaan. Ja sitten se, mikä on merkittävää, että se on halvempi. Että kun tuommoinen MRS-raketti maksaa noin 100 000 dollaria, niin tämmöinen maksaa noin 40 000 dollaria. Ja sitten se, että tosiaan että se pystytään, niin kuin tuossa näkyy, että se on niin kuin vähän lavetista riippumatta, että se voidaan vaikka merikonttiin laittaa se härpäkkä, jolloin se on niin kuin helposti maastoittavista ja piilottavista tuonne maastoon tämä järjestelmä. Mutta kysymys on sitten se, että eihän näitä, siis vaikka näitä pommeja, liitopommeja on mittava määrä varastossa, noita raketteja mittavassa, niin ei näitä ole valmistettu vielä niin kuin massamaisesti teollisuudella. Että se, että kuinka nopeasti Boeing ja Saab pystyy noita ruveta sitten tuottamaan, niin siitä mulla ei ole tietoa. Mutta Yhdysvalloilla on varastossa näitä. Onko mahdollista, että tämä olisi rintamalla ensi vuoden puolella? Kyllä, mä uskon siihen. Niin kuin Yhdysvallat on paljon tehnyt, että ne luovuttaisivat omista asevoimien varastoistaan sitä materiaalia ja sitä tilaa teollisuudelta korvaamaan materiaalia sitten, niin hyvinkin mahdollista. Jossain oli mainita keväästä tai alkukesästä. Ja taas, että kantama tekisi siitä, niin kuin jos se vielä Ukraina saa samalla sen maalittamisen tuen, niin silloin ne pystyisi ottamaan jo Kriminkin tulen alle jo nyt. Kyllä. Ja sitten niin tätä mä kysynkin nimenomaan tämmöisen hyökkäämisen näkökulmasta, jos ja kun Ukrainan kyky iskeä kauemmaksi, selvästi kauemmaksi kasvaa, luoko se edellytyksiä nimenomaan niin kuin hyökkäyksen valmistelulle? Kyllä joo, ja se vaikuttaa venäläisten toimintaan merkittävästi. Miksi siellä Hersonin suunnassa, niin venäläiset on nyt vetänyt tärkeimmät huoltopisteensä ja tärkeimmät komentopaikkansa sinne niin kuin Himarsien kantaman päähän. Ja sitten että siellä etulinjan joukkojen 80 kilometriä matkaa enemmänkin, se tekee johtamisen vaikeammaksi. Se tekee niin huoltamisen vaikeammaksi. No nyt jos sitten se tuplaantuu 150 kilometriä, niin sulla on kaksi vaihtoehtoa. Sä yrität hajauttaa ja piilottaa ja toivot parasta, tai sä vedät tosiaan vieläkin paljon kauemmaksi, jolloin se kaikki toiminta käy vieläkin paljon vaikeammaksi. Kyllä, kyllä. Jos me saadaan tähän toinen kartta sieltä, missä näkyy Hersonia ja Krimiä, niin tuossa on tuo Himars-raketin kantama merkitty tuohon Ukrainan joukkojen reach, niin kuin tavallaan semmoinen 80 kilometriä, mutta tuosta kun painee melkein tuplat lisää, niin näkee minne tuo Himars-raketin kantama, jos siihen kirjoitettaisiin vaikka tämän GLSDBn kantama, niin se putoisi aika kauas ja muuttaisi sodan luonnetta. Kyllä joo, ja tällä hetkellä Krimiä vielä pystytään käyttämään niin kuin suhteellisen turvallisena, vaikka Ukraina se on sen nyt useamman kerran iskenyt, mutta heidän kykynsä iske on rajoitettu, niin sitä on pystynyt käyttämään suhteellisen turvallisena tukeutumisalueena, missä voidaan tukeutua ilmavoimilla ja siellä on ollut muun muassa näitä vaanimia lennokeita ja niitä kouluttavia iranilaisia ja niin edespäin, niin nyt ne kaikki joutuisi tulen alle, niin kyllä se taas vaikeuttaa toimintaa. Kyllä. Jos tämä asejärjestelmä on helposti liikuteltava, osuu maalinsa metrin tarkkuudella ja on niin kuin edullinen, niin tämähän kuulostaa niin kuin lähes täydelliseltä siinäkin mielessä, kun mainitsit tämän edullisuuden. USA:ssa on kuultu kriittisiä ääniä siitä, että Ukrainan tuki nousee valtavan kalliiksi. Joo, kyllä. Se tietenkin, että kun siinä on 50-60 miljardia dollaria on niin kuin taloudellista, humanitaarista ja sotilaallista apua, niin se on totta kai supervallallekin iso summa. Kyllä. Pekka Toveri, vielä tiivistys. Jos Yhdysvaltojen ja länsimaiden armeijoiden varastot alkavat huveta, ovatko nämä liitävät täsmäpommit jonkinlainen vastaus? Tärkeä vastaus Ukrainan toiveisiin? No sanotaan, se on siinä mielessä nimenomaan, että he on toivosta kantamaan lisää, koska he haluaisivat päästä 300 kilometriä jopa pidemmällekin niin, että voisivat iskeä sinne venäläisten lentotukikohtiin ja niihin lavetteihin, joista koko ajan pommitetaan Ukrainaa, niin kantamaan lisää, niin kyllä tämä nyt olisi kuitenkin taas yksi askel eteenpäin, koska tällä saataisiin, jos ei mitään muuta, niin voitaisiin kiistää esimerkiksi Venäjän Mustanmeren laivaston tukeutuminen Krimille, jolloin ne Kalibr-laivetit, jotka siellä nyt parhaillaan Sevastopolin tukeutuu, niin ne joutuisivat tukeutumaan Venäjän mantereen puolelle ja se vaikeuttaa niiden toimintaa. Kyllä. Tämä olisi tavallaan yksi estäminen myös siihen ohjushelvettiin, joka iskee Ukrainaan. No kyllä, ei tämä pääosa niistä iskuista tulee semmoiselta lavetilta, jotka toimii yli 150 kilometrin syvyydessä. Tarvittaisiin enemmän kantamaa, tarvittaisiin enemmän maalittamistukea, mutta kuitenkin askel oikeaan suuntaan. Hyvä. Vähän samanlaista asiaa. Lennokit ja dronet ovat olleet Ukrainan sodan alusta lähtien vahvasti esillä eri molempien armeijoiden tiedotteissa ja mediassakin. Niitä on monenlaisia ja eri tarkoituksiin. Voitko tiivistää
lennokkien ja droneen merkityksen tässä sodassa? No sanotaan, että ehkä hieman yllättäen, kun moni ajatteli sitä Azerbaidžanin ja Armenian sotaa 2020, missä Azerbaidžan käytti lennokkeita nimenomaan. Tämmöisiä maaliluokan lennokkeja, minimum altitude, long endurance, pienen lentokoneen kokoinen lennokki, joka voi olla tuntikausia siellä tiedustelemassa tai toimia aselavettina. Näillä oli ratkaisun merkitys siinä, että Armenia pystyttiin Vuoristo-Karabahista heittämään pois. Sota ei ratkaistu niillä lennokkeilla, mutta ne mahdollisti sen ylivoiman saamisen, joka johti sen sodan päättymiseen. Ja tässä sodassa alkuvaiheessa Bayraktarit, joita myös siellä Azerbaidžan käytti, niin Bayraktarilla ukrainalaiset pääsi hyvin vaikutuksiin, mutta tässä on kyllä käynyt selväksi se, että sitten kun se toinen osapuoli saa ilmatorjuntansa kuntoon, eli ilmapuolustusjärjestelmät on pystyssä, tutkat sensorit on pystyssä, niin ei tuollaisella maaliluokalla lennokilla, niin ei siellä pärjää. Ukrainasta on menettänyt niitä toista tusinaa, ja ei pysty käyttämään niitä painopistesuunnissa. Eli niiden kyvykkyys ja käyttäminen on heikentynyt. Sitten on tullut nämä dronet tosiaan, etupäässä kaupallisia droneja. Niillä on saatu, jos ei mitään muuta, niin merkittävästi vaikuttavan näköistä videoa. Niitä on käytetään paljon sekä niin kuin tykistön tulen johtamiseen, että sitten tosiaan ukrainalaiset käyttää niitä paljon pudottamaan pieniä granaatteja sinne venäläisten niskaan. Ei sekään ihan mutkatonta ole, että tietyissä suunnissa ukrainalaiset on sanonut, että jopa 9% niistä on menetetty. Että elektroninen häirintä ja muut torjuntatoimenpiteet niin aiheuttaa niillekin paljon tappeita, mutta kun on niin halpoja, niitä voidaan käyttää massamaisesti, Ukrainassa on hankkinut tuhansittain, niin aina joku pääsee läpi niin, että sillä pääsee vaikutukseen. Mutta nämä dronet, tämmöiset kaupalliset dronet, niin sä kuitenkin puhut vain joistakin kilometreistä se syvyys, mihin sä pääset sillä, että se on semmoista taktista tulenkäyttöä, taktista toimintaa, häirintää, ei niillä niin kuin sotaa ratkaista sinällään. Meillä on video, Ukrainan armeijan toimittama video tämmöisestä vaanivasta dronesta, joka pudottaa sitten granaattia vihollisen niskaan. Jos me pannaan se pyörimään, niin katsotaan, mistä on kysymys. Viittasit tähän äsken. Sieltä lähtee leijailemaan granaatti alaspäin ja kohta tömähtää. Ja nyt siellä on selvästi juoksuhauta. Mutta kuten näet, me emme näytä ruumiita. Joo. Valtavasti erilaisia videoita, mitkä ovat hyvinkin surullisen näköistä jälkeä. Mutta tästä saa sen käsityksen. Onko tämä tämmöistä, niin kuin nämä vaanivat lennokit ja vaanivat dronet, niin onko tämä tämmöistä Bahmutin alueen niin kuin asemasotataistelua? Nämä dronet varsinkin, niin kaupalliset dronet, niin niitä käytetään paljon ja vaikka nyt siellä niin sä pystyt yksittäisiä vihollisia sieltä poimimaan ja aiheuttaa jonkin verran henkilöstötappioita, niin ei siinä niin todennäköisesti sotaa ratkaista, mutta se luo psykologista painetta, se heikentää vastustajan moraalia. Tämä nähtiin jo kun Isiliä vastaan, että hyökättiin Mosulin kaupungissa, niin Isil käytti tämmöisiä paljon vähemmän, mutta vastaavanlaisia. Se aiheutti jo melkoisia niin Irakin hallituksen joukoissa, niin melkoista pelkoreaktiota ja moraalin laskemista, että tulee tämmöinen uhka ilmasta, niin sillä on niin kuin merkitystä siinä heikentämässä se vastustajan kykyä ja halua taistella, että on koko ajan tämä ilmauhka. Ja varsinkin kun venäläiset jostain syystä, kun nyt kun ne linnoittaa noita asemia siellä Hersonissa ja Luhanskissa, niin ne ei kata noita juoksuautoja. Ne on kaikki kattamatta, jolloin sä pystyt niin näet suoraan ja voit pudottaa niskaan. Jos olisi kate päällä, niin sä et siis tiedä, että onko siellä vihollista vai ei. Ja se pienikin kate antaa tuollaiselle kevyelle kiverikranaatille, niin siitä kyllä suojaan, että venäläiset toimii vähän kömmöisesti tässä asiassa. Mutta nämä vaanivat lennokit sitten on eri juttu, mitä Irakilta on saanut, nämä Shahed 136 ja vastaavat venäläisten tekevät versiot niistä. Ja nehän on, niin kuin, niissä on isompi taistelukärki, ne on autonomisempia ja niillä yleensä haetaan jotain teknistä laitetta, jota tuhotaan. Yleensä metsästään panssarivaunuja tai tutkaa tai sitten niin kuin venäläiset käyttää paljon siviili-infrastruktuuria nisketään, että kun ei ole niitä pitkän kantaman ohjuksia, niin on rupeaa rajallinen määrä, niin sitten käytetään näitä, että yritetään iskeä sitä elektronista sähköverkkoa vastaan tämmöisillä välineillä. Ja nämä vaanimat lennokit, niin ne on aika helppoja torjua, jos sulla on niin kyky. Siis ne lentää hitaasti, se on pieni tutkan pinta-ala, että havainto on haastava, mutta heti jos sä saat niin havainnon siitä, niin, ja sulla on
nykyaikainen ilmatorjuntatykki tai muu väline, niin kyllä se sieltä alas saadaan. Mutta se haaste on, jos niitä käytetään massamaisesti, jos ne tulee isona parvina ja monista eri suunnista, kun sä et voi kaikkea, sä et voi ilmatorjunnalla niin varmistaa. Mites nämä dronet, jotka pudottaa näitä granaatteja alas? Olen nähnyt videoita, missä ne tuhoavat tankkeja, aiheuttavat jonkinlaista tuhoa kuitenkin, koska päältähän tankki ei ole niin hyvin suojattu käsittääkseni. Joo, ne on. Siellä on useampia videoita, missä on niin kuin panssarivaunu, joka on syystä toista ehkä hylätty, koska ne seisoo paikallaan luukut auki, sitten pudotaan luukusta sisään, jolloin saadaan se vaunu tuhottua. Jos niin kuin vaunu toimii, siellä on luukut kiinni ja toimii maastossa, niin se on paljon vaikeampi maali. Ja se, että tämmöinen kiväri, ne on etupäässä tämmöisiä käsikranaatteja tai kivärikranaatin heittämiä granaatteja, mitä pudotellaan, niin ei niillä kyllä niin kuin panssarivaunu kattoa läpäistä. Varsinkin tämmöisen sirpelegranaatti, jos olisi joku ontelogranaatti, niin se voisi ehkä jonkinlaisen, mutta ei sekään niin kuin kauhean tehokas ole, koska ne on aika pieniä. Vielä tästä droneista ja näistä lennokeista. Kuinka tärkeä tässä sodassa on osoittanut niiden merkitys tässä maalittamisessa, no siinä tässä suuressa tykistösodassa? Joo, no siinä se niin kuin, ne on ollut tehokkaimmillaan, että varsinkin Ukrainassa on pystynyt käyttämään niitä tykistön tulenjohtoon. Ja varsinkin kun heillä on näitä täsmätykistöä tarvikkeita, 155 mm Excalibur-granaatteja vastaavia, jotka hakeutuu maaliin, niin niissä on päästy pistemaalien tuhoamiseen ja pystytty käyttämään sitä tulta venäläisten selustaan paljon tehokkaammin. Että kyllä siinä on merkitystä, että on päästy, kun venäläiset käyttää tykistöä massamaisesti, niin kun ampuu, että tolle hehtaarille ammutaan pari päivää, sitten katsotaan mitä saatiin aikaiseksi. Ja Ukrainassa, jolla on vähemmän tykistöä, vähemmän granaatteja, niin pitää käyttää sitä tykistöä tarkemmin ja järkevämmin, jolloin sun pitää niin täystetysti ampua, jolloin sä pääset paljon pienemmällä määrällä vaikutukseen, ja siinä tässä näillä droneilla on kyllä ollut merkitystä. Onko Suomen armeijalla hankittu vielä tämmöisiä ampuvia tai tuhovoimaisia droneja tai lennokkeja, vai ovatko ne tällaisia tulenjohtolennokkeja? No, tällä hetkellähän meillä on käytössä tämä Orbiter-järjestelmä, tai MUASiksi, jota tätä kutsua pois Suomessa, joka on niin pataljoonan tasolla lennokkijärjestelmä, pari metriä se siipien kärkiväli. Hyvä taktinen välillä, hyvät sensorit sopii erinomaisesti tulenjohtamiseen, mutta siinä ei ole mitään asevaikuttamiselementtiä mukana. Ja nyt olen ymmärtänyt, että parhaan tutkitaan ja selvitään just tämmöisten droneen hankkimista, että joukkuekomppanian tasolla sulla olisi joku väline, että sä voisit käyttää siihen lähitiedusteluun. Ei välttämättä niinkään paljon, että pudoteltaisiin jotain granaatteja, koska meillä on hyvä iso tykistö. Meillä on kevyitä heittimiä komppanian tasolla asti. Meillä on muutenkin vähän tehokkaampia välineitä että jos me saadaan se havainto, niin tehdä se naapurin elämä hankalaksi. Ja mä ymmärrän totta kai, seurataan tätä teknistä kehitystä hyvinkin tarkasti, että varmasti myös tutkitaan näitä vahvia lennokeita, että olisiko siinä jotain käyttömahdollisuuksia. Ja varmasti se, mitä Ukrainassa opitaan, koska siellä Ukrainassa on käytössä tämmöisiä jenkkien Switchblade vahvia lennokeita, ja venäläiset käyttää sitten näitä irinalaisia ja itse rakentamia vehkeitä, niin näistä kokemuksista sitten, että miten tehokkaita ne on, miten niitä voidaan hyödyntää, miten helppo ne on torjua. Niin sitten varmaan tehdään johtopäätöksiä Suomenkin puolustusvoimassa, että kannattaako tämmöistä vastaavaa järjestelmää hankkia. Kyllä, mutta se Suomen, Länsi-Euroopan vahvin tykistö, joka Suomessa on, niin se on hyvin hoidossa droneen tulenjohdon avulla. No niin kuin sanottu, että siellä on monia. Meillä on hankittu vastatykistötutkija, meillä on hyvät tulenjohtojärjestelmät. Johtajia on paljon enemmän kuin venäläisillä, pystytään myös tehdä selustan tulenjohtoon. Pystytään käyttämään sitten tosiaan näitä lennokkikalustoakin, että keinoja on monia. Kyllä. Katsotaan vielä jos me saadaan se Hersonin alueen kartta vielä uudestaan. Mä otan yhdestä tiedosta kiinni, tämä samainen Institute for the Study of Warin mukaan. Venäjän sodanjohto on asettanut puolustusasemat nyt tämän Dnieprijoen eteläpuolelle. Tai ne puolustusasemat viittaavat siihen, että Venäjä odottaa koko ajan Ukrainan hyökkäystä tuon Dnieprijoen yli. Näyttääkö siltä, että hyökkäys tulee, Pekka Toveri? Mä oon vähän skeptinen siitä, että venäläiset on rakentanut kolmeen linjaan tänne Dnieprin lähelle puolustuslinjat. Sitten on tänne Pohjois-Krimiin linnoittanut asemia. Sitten tälle välialueellekin on tärkeimpiin liikenteen sulmukohtia ristysalueisiin. Ne on linnoittanut ympyröpuolustettavia tukikohtia, jotka on kyllä
osittain aika, mitä nyt sanoisi, ennen ammattimaisesti tehtyjä, että siellä on tehty juoksuhautaa, asemat on liian kaukana toisistaan, että ne pystyisi niin toisiaan tukemaan, jolloin ukrainasta pystyy menemään sitä välistä, jos ne haluaa sinne syvyyteen. Ei ole tosiaan katettuja asemia niin, että sä oot täysin suojaton, jos ylhäältä päin sua tähystetään tai tulta käytetään sua vastaan niin edespäin. Siinä on enemmän niin tehty puuhaa kuin ammattitaitoisesti rakennettu niitä asemia, mutta kun se tosiaan viittaa siihen, että siellä pelätään ja epäillään, että Ukrainasta tulee ylittä, mutta mä sanon, että tuo joen ylittäminen niin kuin jalkaväellä ei ole se ongelma, mutta se tukijärjestelmän tuominen joen ylittä on se haaste, että se on kuitenkin leveä joki. Venäläiset nimenomaan tuhos sillat lähteissään ja ne vielä täydensi, koska Ukrainasta oli katkaissut ne sillat, niin ne täydensi sitä tuhoa pudottamalla useita siltajänteitä alas niin, että se korjaaminen kestää pitkään. Ja se on niin kuin, ja Ukrainan asevoimilla nyt ei ole käsittääkseni kauhean mittavaa niin kuin ylimenokykyä ponttonisilta kalustoa massamaisesti. Niin että sä saat ne sillat ja että sä saat sen raskan kaluston, sen tykistön, panssarivaunut, ilmatorjunnan, huollon ylitte, niin se on niin kuin melkoinen ponnistus, koska totta kai venäläiset pystyy niitä täystämään ja varmasti käyttää tulta semmoista yritystä vastaan. Että joo, yli kyllä pääsee, mutta että sitten saadaan semmoinen voima, että voidaan jatkaa hyökkäystä tuonne Krimille, niin se on melkoinen haaste ja mä en jaksa uskoa, että se härmistyy, että se tapahtuu. Niin, että semmoinen niin kuin vakaan sillan pääaseman saavuttaminen sinne itärannalle, niin se tulee olemaan vaikeaa. Se on hyvin vaikeaa, koska se edellyttää niin kuin siltaa. Sillan rakentamista siitä leveän joen ylitti ja siltaa on niin kuin vaikea piilottaa ja Venäjällä on kuitenkin paljon pitkän katsomaan vaikuttamiskykyä, että se aika haastava suoritus. Hyvä. Otetaan sellainen niin kuin, vähän niin kuin tähän lopuksi sellainen iso kuva tästä sodasta. Tämä Venäjän hyökkäyssota on ollut alusta lähtien uskomaton ja järjetön väkivallan teko. Eikä Venäjä taida käydä pelkästään sellaista konventionaalista sotaa naapuria vastaan. Mikä nyt 9 kuukauden jälkeen vaikuttaa olevan Venäjän sodan motiivi ja tämmöinen perusta? Joo, kyllähän tämä, että se on varmaan vähän muuttunut. Että kaksi lähettiin, tai sanotaan, että lähettiin lopettamaan Ukrainaa itsenäisenä valtiona. Se on niin kuin lähtökohta, että miehitetään tämä, silvotaan palaseksi ja tehdään joku vasallivaltio, joka sitten jonkun nukkipresidentin johdossa sitten on siinä Venäjän kumppani. Tätähän sen lähdettiin hakemaan ja se tavoite ei vielä ei ole muuttunut, mutta nyt kun tämä sota on pitkittynyt ja raaistunut, niin näyttää siltä, että se on niin kuin muuttunut entistä kokonaisvaltaisemmaksi. Että nyt halutaan hävittää Ukraina kokonaan, ei pelkästään valtiollisen rakentaminen, halutaan Ukrainan kulttuuri, Ukrainan kieli. Kaikki halutaan kieltää, ei olemassa mitään Ukrainan kieltä, se pitää hävittää. Hävittää Ukrainan kulttuuri, niin museothan siellä on jo ryöstetty ja niin edespäin. Niin se on niin kuin kokonaisvaltainen hyökkäys Ukrainaa vastaan. Mikä merkitys on väestön pakkosiirrolla Venäjälle ja nimenomaan ja sitten sitä myöten tämän kulttuurin tuhoamisella. Mitä sen kauaskantoiset seuraukset voivat niin kuin venäläisten suunnitelmissa olla? No mä tiedän, on se ensinnäkin näitä tuhansia lapsia sieltä on pakko adoptoitu. Venäjähän on supistuva kansakunta. Se väestöpyramidi ei ole kauhean positiivisen näköinen ja tämä sota ei yhtään sen paranna, kun parhaassa lisääntymisessä olevia miehiä tapetaan massamaisesti. Lapsia on sinne viety, no ei sillä niin kuin sitä väestöpyramidia muuteta, mutta ehkä se on niin kuin osa sitä ajatusta, että yritetään hävittää tämä ukrainalaisuus. Pakotetaan sieltä ihmiset siirtymään aina Venäjän kaukoitään myöten, yritetään tehdä niistä venäläisiä ja sitten paikataan sitä väestöpulaa, työvoimapulaa siellä niillä syrjäseudulla, mistä ihmiset on jo muuttunut pois tai aikoja sitten. Jotain tämmöistä ajatusta siinä on varmaan taustalla. Tuo on sen verran iso asia, että se kuulostaa siltä, että se ei ole pelkästään niin kuin Putinin omassa pienessä päässä tuollainen unelma. Se taitaa olla laajemminkin kannatettu sitten Venäjällä. No kyllähän tätä propagandaa nyt on, siis mä tiedän kuinka laaja se kannatus on, mutta se propagandakoneistohan tätä hakannut nyt joka ilta siellä RT1 ja muualla. Niin suu vaahdossa nämä mouhut huutaa, että Ukraina ei ole oikea valtio ja se ei ole koskaan ollutkaan ja ei ole mitään ukrainan kieltä, se on vaan Venäjän murre ja niin edespäin. Ja että Ukraina on hävitettävä ja ne on natseja ja satanisteja ja aivan niin kuin. Ja kuinka moni sitten Venäjän uskoo tätä, niin mä en usko, että kauhean moni. Mutta kyllä niitäkin sitten löytyy suuressa maassa ihan riittävän monta miljoonaa, jotka sitten uskoo, että tämä on tosiaan tämä on pyhä sota Ukrainaa vastaan ja Ukraina pitää hävittää.
Viimeinen kysymys. En malta olla pyytämältä sinulta kommenttia Yhdysvaltain eläkkeellä olevan kenraalin Ben Hodgesin näkemyksistä. Hän ei ole kuka tahansa sattumakenraali. Hän on USA:n Euroopan joukkojen entinen komentaja, eli hyvin informoitu varmaan Venäjänkin sotavoimista. Hodges sanoi tuoreessa haastattelussa, että kaikkien pitäisi nyt ymmärtää, että Venäjä kukistetaan nimenomaan vanhan aikaisella tavalla, siis taistelukentällä. Ja Hodgesin mukaan Ukraina on saavuttanut pysäyttämättömän vauhdin. Mikä antaa aihetta tällaiselle tulkinnalle? Yhdytkö hänen puheisiinsa? No, mä oon ihan samaa mieltä siitä, että Venäjä on voitettava taistelukentällä. Että Ukrainalla on annettava sellaista välineitä, että ne pystyy lyömään venäläiset pois alueeltaan ja Krimien myöten. Ja sitten me päästään sellaiseen tilanteeseen, että voi tulla rauha, joka kestää jopa vuosikymmeniä, kun Venäjä on lyöty ja siellä jo uusi johto ymmärtää, että ei kannata lähteä lännen kanssa vääntämään, koska tulokset on mitä ne on. Onko ukrainaisilla nyt pysäyttämätön vauhti, niin ei välttämättä. Se riippuu, niin kuin sanottu, tämän sodan ratkaisee länsi. Me ratkaistaan se sota. Niin kauan kuin me tuetaan Ukrainaa, niin että Ukraina pystyy pitämään siviiliyhteiskunnan toiminnassa ja niin, että Ukraina on sellaiset välineet, pystyy käymään sitä sotaa menestyksekkäästi Venäjä vastaan, niin kauan se Ukraina pystyy taistelemaan ja sillä on mahdollisuuksia. Ja nyt tässä on. Kun nämä typerät rajoitteet, mitä on asetettu muun muassa, että ei anneta pitkään kantamaan vaikuttamiskykyä, joka tekee sen, että Ukraina taistelee toinen käsi sidottuna selän taakse ja Venäjä voi vetää molemmilla käsillä ihan vapaasti, tehdä mitä se haluaa, niin se on niin epäreilu asetelma ja siinä nimenomaan tämä siviiliyhteiskunnan suojaaminen menee niin Ukraina tosi vaikeaksi. Ja mä oon kyllä samaa mieltä tämän Kaisin kanssa, joka on Suomessa vierailemassa tämän brittitutkijan kanssa, joka sanoo, että Ukrainalle pitää antaa pitkän kantaman kyky, että se voi iskeä niihin lavetteihin ja viedä Venäjältä kyvyn sen siviiliyhteiskunnan tuhoamiseen, koska tosiaan se ei välttämättä kestä loputtomasti tämmöistä sonankäyntiä. Mutta ukrainaiset on kyllä valmiit pelaamaan tämän pelin loppuun asti, jos hänelle annetaan asian oikeat välineet ja meidän pitäisi se tehdä. Hodges sanoi uskovansa, että Ukrainan joukot vapauttavat Krimin niemimaan kesään mennessä. Jaatko tällaisen optimismin? Jos länsi jatkaa tukea, jos länsi antaa niille parempia asejärjestelmiä, mukaan lukien tämä mainittu 150 kilometriä ulottuvaa asejärjestelmää ja ehkä vähän parempiakin, niin kyllä se on täysin mahdollista. Ja kenraali ennustaa vielä, että Putin häviää ekaksi Krimin kesään mennessä ja vuoden loppuun mennessä. Putin häviää Kremlin. Mitä siihen kommentoit? Jos Putin menettää Krimin, niin kyllä mä olen aika lailla samaa mieltä, että siinä vaiheessa hän on niin heikko johtaja, että ei siellä vaikea enää pitää kiinni siitä asemastaan. Hyvä. Kiitos Pekka Toveri tästä mainiosta Kotvasesta. Tämä oli ISTV:n Ukraina Studio. Pekka Toverin, puolustusvoimien pääesikunnan entisen tiedustelu.